Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä etukameralla vähän nyt kuvattu, että näkyy peilikuvana tuossa toi, mihin ollaan menossa, mutta hirvan kierros Salamajärven kansallispuistossa ja sitten sen ulkopuolellakin vähän mennään. Sateista keliä luvattu näille 3-4 päivälle, mitä tässä ollaan liikkeellä, mutta eiköhän sitä selvitä. Mulla on tosiaan mies mukana, odottelen häntä vielä tässä Koirasalmen luontotuvan edessä. Ja lähdetään sitten aika nopeasti varmaan liikenteeseen tässä ennen kuin alkaa satelee. Tervetuloa mukaan. Tämä hirvan kierros on ollut mulla semmoisella to-do-listalla jo tosi pitkään. Eli täällä ollaan nyt täällä Koirasalmella ja se on toi sininen, joka tässä kiertää. Tuolta. Semmoinen 58 kilsaa. Tämä on tosiaan pari kertaa jo pitänyt lähteä tälle reissulle, mutta aina on tullut jotain muuta, niin jospa nyt onnistuisi. No niin. Joo, eli nyt ollaan täällä Sysilammella. Me varattiin tästä tämä vuokratupa ykkönen meille. Varmistettiin yöpaikka tälle ekalle yölle. Ja tämä on siis tämmöinen, että tuossa on tuommoiset varaustuvat. Ja sitten tässä, minkä portailla nyt ollaan, niin tässä on tämmönen pikkunen varauspuoli ja sitten on tuolla autiotuvan puoli. Ja vähän rupesi sattaa vettä, mutta ei nyt kauheasti, ei niin paljon, että oltaisiin saljettakkeja viittitty laittaa päälle. Että ihan hyvin, mutta ruvetaan laittaa ruokaa ja semmoista tälle iltaan. Näin aurinko laskee Sysilammella. Ja täällä on tosiaan tosi paljon telttoja ja porukkaa nytten, mutta eipä se mitään. Me mahutaan hyvin meidän varaustupaan kahdestaan. Niin eipä tässä mitään. Syötiin ja ollaan ihan valmiita menemään nukkumaan jo. Eli huomenna homma jatkuu. Hyvää huomenta täältä Sysilammelta. Eli tämän päivän etappi on tuo 15,4 kilometriä tuonne Valvattiin. Eli Koirasalmelta tultiin eilen ja tosiaan varaustupa tarjosi ihan hyvät yöunet. Tiitiityy täällä linnut laulelee. Ja luettiin vieraskirjasta, että on ollut aika märkää tässä välillä, niin katsotaanpa miten meidän käy. No niin, saavuimme Jyrkkäniemeen. Ja ihan nätillä paikalla on tämä kyllä. Tämmöisessä niemen nokassa. Ja matkalla oli pitkospuita paljon. Ja osa oli sen näköisiä, että on ollut hetki aikaa sitten vielä ihan veden vallassa, mutta me selvittiin jo kuivin jaloin.
käki kukkuu, mutta muuten on kyllä rauhallista. Olisiko siinä tervahauta? Tässä edessämme mahdollinen tervahauta. Täällä on useampia. Tuossakin oli. Valistunut arvauksemme. Joko tervahautoja tai jotakin pyyntikuoppia. Jotakin peuroja pyydetty tai muuta. Loivu kasvaa. No joo. Niin kasvaa, ei ole enää käytössä. Ei yllä. Pitkälahden tuvalla. Mä oon todella söpö. Pieni tupa. Herttainen paikka. Nyt tultiin tämmöselle vesiesteelle. Jaakko on selvittänyt jo. Täällä on vähän tuota vettä. Ja näin, ollaan poistuttu kansallispuistoalueelta. Niin tuota, tämmöstä ryteikköä vaihteeksi. Näin, lähdetään täältä Ahvenlammelta jatkaa matkaa. Oli kyllä aika pitkiä kilsat ennen tätä Ahvenlampea, mutta tää on kyllä tosi kaunis paikka, että kannattaa pysähtyä täällä, miksei yöpyäkin, jos oot täällä hirvaan kierroksella. Suosittelen, mutta nyt on vielä muutama kilsa tonne Valvattiin ja aiotaan jäädä sinne sitten yöksi. Huhhuh, vihdoinkin ollaan Valvatissa. Vaikka ei ollut kuin reilu 15 kilsaa tää päivä, niin tuntuu vähän pitemmältä. En tiedä, onko sitten oma vaelluskunto rapistunut vai mikä, mutta nyt perillä. No niin, täällä Valvatissa ollaan. Syötiin tossa ja semmoista. Ajattelin nyt ihan jotain asiallistakin sisältöä tähän videolle, eli kengistä vähän asiaa. Mä oon nyt ensimmäistä kertaa sitten tällaisella paljasjalkakengillä. Mä olen kyllä arjessa kävellyt tämmöisillä nyt jo tuosta talvesta asti, mutta nyt sitten tämmöisellä pitemmällä rinkkareissulla niin ekaa kertaa. Ja nämä on siis tällaiset, että näissä ei ole tosiaan juurikaan pohjaa tai näissä ei mitään vaimennusta. On tämmöiset pehmeät ja pohjallisetkin on vaan tämmöiset lirpukat täällä. Ja kokemus on tähän mennessä ihan hyvä, että jalkapohjat vaan tuntuu, että väsyy. Mutta oikeastaan siirryin tommosiin kenkiin sen takia, että tämmöiset peruskengät, nämä on nyt tuossa miehen kengät, niin tämmöiset, missä on paksumpi pohja, niin jotenkin tämmöinen jäykkä pohja, niin tuntuu, että jalkapohjan lihakset oli vaan niinku aivan jumissa, kun semmoista laittoi jalkaansa. Niin sitä ongelmaa ei ole kyllä näiden kanssa nyt ollut. Mutta tuntuu vaan niinku jotenkin aika silleen, että nämä kohdat on täällä niinku aika kovilla, että kun tuolla on kuitenkin kiviä ja muuta, että jotenkin kaipaisi tähän jotain. Että en tiedä, kuinka pitkälle tämä nahka sitten tulee kestää. Mutta kertokaapa vaikka omia kokemuksianne paljasjalka kengillä vaeltamisesta, tai minkälaiset vaelluskengät ylipäätään sulla on. No niin, hyvää huomenta Valvatista. Nythän on tosiaan keli tämä, että vettä sataa. Lähdetään tästä eteneen ja
aika vähän varmaan nyt tulee kuvattua tässä sateessa, että ei muuta kuin eteenpäin. Joo, eli ollaan päästy Lehtosenjärven kodalle. Oikeastaan tuossa matkalla ei kauheasti tullut kuvattua, kun satoa. Aika lailla enemmän tai vähemmän. Ei nyt mitenkään kaatamalla, mutta koko ajan vähän. Tää oli tosi nätti, tää Lehtosenjärven rantapätkä. Ja oli tosi jykevät, aika uudet pitkospuut siinä, niin oli kivaa pätkää. Mutta välillä on ollut semmoista tylsää kivistä ja mutaista metsää ja muuta, että monien fiilisten reitti kyllä. Mutta nyt täytyy alkaa syömään, ei passaa pitemmästi höpistä tässä. Tämmönen kyltti tuli vastaan, eli olemme hyvin selkeästi yli puolen välin. No niin kai se pitääkin, kun on enää yksi yö. Meillä on ollut täällä tämmöisiä sinisiä ja punaisia täpliä puissa seurana ja nyt tosta tämmönen kohta, että toiseen suuntaan punainen täplä ja toiseen sininen. Me otetaan tää sininen kaista. Aika hyvin täällä on ollut kyllä merkattu tämä reitti ihan koko matkalta. Tauolla idyllisellä Sääksjärven vuokratuvan kaivolla. No oikeesti ihan nätin näköistä täällä kyllä. Ja oli tuo Sääksjärvi, kun niin tää on nyt pieni Sääksjärvi, mutta se isompi Sääksjärvi oli kans tosi sievä. Se oli laavulla vaan niin paljon porukkaa, että ei viittynyt kuvata mitään. Joo, eli Nielujärvi olisi tämän päivän etappi ja sinne on vielä muutama kiosa. Nyt ollaan taas hämmentävien asioiden äärellä. Ollaan oltu tuossa rantakoivikossa ja seuraavaksi pellolle. Nyt saavutaan Nielujärven laavulle. Aika hieno tuo silta täällä. Vai jostain luin, että se olisi vähän heikossa hapeessa, mutta ne oli ehkä parin vuoden takaisia kirjoituksia, että katsotaanpa. Mutta laavu on kuitenkin tällä puolella. Sitten telttaterveiset. Eli tässä Nielujärven laavulla oli aika huonosti telttapaikkoja, mutta saatiin me nyt tähän melkein polun viereen sitten teltta laitettua. Ja tässä nyt sitten ruvetaan kohta unille. Siellä tarkastetaan mitä someessa näkyy. Tässä tommonen koski suhisee, niin ihan kiva toisaalta sitä kuunnella tässä. Jep, hyvää yötä. Oiskohan se siinä? Hei hei, Nielujärvi. Nyt lähdetään jatkaa matkaa. Mennään yli tuosta sillasta seuraavaksi. Nyt putkahdetaan takaisin kansallispuiston puolelle. Tässä on nyt oltu oikeastaan koko eilinen päivä. Niin kuin pois kansallispuistosta, mutta nyt ollaan taas Salamajärven puolella. Täällä Koirajoen varressa on tosiaan paljon pitkospuita ja näyttäisi, että uudet pitkospuut on tulossa, että varmaan tässä kesän
22 aikana tänne naputellaan uutta pitkospuuta. Täällä odotellaan hernekeittoa. Missä me oltiinkaan? Pyydyskoskella. Ja tuossa just todettiin, että 2 ihmistä tullut tänään vastaan. Sunnuntaipäivä kuitenkin. Ja nyt aletaan olla jo sen verran lähellä Koirasalmea, että saattaisi olla porukka, mutta ei ketään. Rauhallista on kyllä ollut. Viimeinen pitkospuu suora ennen Koirajärven kivikkoista rantaa. Nyt on sanotaanko, että suoritettu. No okei, meillä on tuossa vähän matkan päässä auto vielä, mutta hirvaan kierros vei meistä mehut ihan hyvin. Mutta suosittelen, että kyllä tässä niin kuin pääsi semmoisen pidemmän vaelluksen makuun, eikä tarvinnut Lappiin asti lähteä. Ja todella vaihtelevia maisemia ja niin kuin monenlaista mahtui näihin päiviin. Mutta mä lopettelen tämän videon nyt tähän ja ei muuta kuin kiitos katsomisesta ja tilaa kanava ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!